Terveisiä peruspalvelukuntayhtymä Selänteestä. Selänteeseen kuuluu Haapajärvi, Pyhäjärvi ja Reisjärvi. Asiakkaita on noin, tai asukkaita noin 15 000. Ja terveisiä myös sinne netin äärelle tukijoukkoille, jotka on kuuntelemassa. Ja minä olen Leena Sikala, olen kotikuntoutustiimissä palveluohjaajana. Ja Johanna kertoo nyt meidän kotikuntoutustiimistä. Joo, eli mä oon Saarisen Johanna ja toimin tässä kotikuntoutustiimissä toimintaterapeuttina. Ja tosiaan meidän kotikuntoutustiimi on aloittanut työnsä viime marraskuussa, eli vähän vajaa puoli vuotta ollaan nyt tehty sitten yhdessä töitä. Ja meidän tiimin tehtävänä on ylläpitää ja edistää ikäihmisten arjen toimintakykyä ja turvallista kotona asumista. Ja me tehdään läheistä yhteistyötä kotihoidon kanssa, myös muiden tahojen, mutta erityisesti kotihoidon kanssa. Ja tässäkin esityksessäni kotihoidon merkitystä on korostettu siinä kuntoutusvaiheessa. Ja meidän työnkuvat on seuraavanlaiset, eli palveluohjaaja vastaa lakisääteisistä palvelutarpeen arvioinneista, ikäihmisten palveluohjauksesta ja toimii tällaisessa SAS-ryhmässä valmistelijana. Kotiutushoitaja huolehtii kotiutuvien asiakkaiden jatkopalvelujen järjestämisestä eri tahojen välillä. Sitten taas toiminta- ja fysioterapeutti tekee toiminta- ja liikuntakyvyn arviointeja ja sen lisäksi apuväline- ja asunnon muutostyötarpeen arviointeja. Ja me yhdessä fysioterapeutin kanssa huolehditaan myös kotikuntoutuksessa yhdessä muun hoitohenkilöstön kanssa. Ja sitten meillä on vielä muistikoordinaattori, joka vastaa muistiasiakkaiden kotikuntoutuksesta ja tekee taas läheisesti yhteistyötä muistihoitajien kanssa. Ja meillä Johannan kanssa tässä esityksen aiheena oli kotona kuntoutumassa moniammatillinen työ asiakasta tukemassa. Ja esityksessä käydään läpi Selänteen mallia kotikuntoutuksesta. Ja kotikuntoutustiimi, eli tämä meidän tiimi, on kotihoidon ja palveluasumisen osaavan ja ammattitaitoisen henkilöstön tukena. Ja tässä esityksessä on kotihoidon asiakas, jonka toimintakyky on heikentynyt, ja kuntoutuksella pyritään pitämään toimintakyky ennallaan ja ehkäisemään sen romahtaminen. Ja on tärkeää muistaa, että tässä kuntoutuksessa asiakkaan sekä työntekijän sitoutuminen ja motivoituminen on tärkeää. Ja tästä kertoo RAI-mittari Rehabot. Eli jos tähän vastataan nolla, eli ei ole kuntoutumismahdollisuuksia, niin se pitää kyllä pystyä hyvin perustelemaan, jos hoitohenkilökunta näin ajattelee. Ja kuntoutuksessa on tosi tärkeää, että hoitajat antaa sanallisia ohjeita ja malttavat antaa asiakkaan esimerkiksi pukeutua itse, eivätkä tee puolesta. Ja näillä kotikuntoutuksen asiakkailla, mitä me nyt käydään läpi tässä esityksessä, niin tämä MAPLE 15-mittari on yleensä alle 10, ja nämä ADL-mittarit on alle 3, eikä ole käyttäytymiseen liittyviä oireita, ja CPS on alle 3. Ja sitten tässä esityksessä käydään läpi kahta RAI-mittaria, mitkä aktivoituu näillä kotikuntoutuksen asiakkailla. Eli RAI on arviointijärjestelmä, joka ottaa huomioon asiakkaiden tarpeet, vahvuudet ja omat toiveet. Ja RAI korostaa nimenomaan asiakkaan omaa toimisuutta. Asiakassuunnitelma ja kuntoutussuunnitelma tehdään RAI-arvioinnin pohjalta. Ja tässä hyvässä suunnitelmassa tavoite on aina mitattava, konkreettinen ja toteutettavissa oleva. Esimerkiksi kykenee pukemaan puseron itse tai kykenee kävelemään ruokapöydän ääreen. Ja RAIta kannattaa hyödyntää, koska sillä voidaan vaikuttaa voimavarojen vahvistamiseen sekä riskien ja ongelman poistamiseen. Ja tässä meidän kotikuntoutuksessa keskitytään voimavarojen vahvistamiseen. Ja RAI kannattaa päivittää aina, kun vointi oleellisesti muuttuu, koska näillä toistuvilla arvioinnilla saadaan arvioitua tietoa asiakkaan toimintakyvystä. Eli kun hoitajat ovat tehneet asiakkaalle RAI-arvioinnin, niin siihen etusivulle nousee tämmöinen RAI-mittariraportti. Ja tässä on näitä muutamia tärkeimpiä päämittareita, mitä tässä on käyty jo esityksissä läpi. Eli tämä MAPLE kertoo tästä hoidon ja palvelun tarpeesta.
ja CPS lähimuistista, päätöksentekokyvystä ja ymmärretyksi tulemisesta. Ja tämä ADLH päivittäisistä toiminnoista. Ja IADL kertoo asioiden hoitoon liittyvistä asioista, jotka yleensä on tukipalveluilla sitten autettavissa. Ja sitten kun tämä mittariraportti on tehty, niin sinne alhaalle aukeaa myös nämä CAP-herätteet, jossa me on keskitetty tähän CAP-1, eli nämä ADL-toiminnot on heikentynyt, ja CAP-15, eli kaatuminen on aktivoitunut. Ja Johanna kertoo nyt tästä meidän kuntoutuspolusta, miten se etenee Selänteessä. Joo, eli tässä on meidän kuntoutuspolku Selänteen kotikuntoutuksessa. Mä kerron sen ensin lyhyesti läpi ja sitten me Leenan kanssa kerrotaan tarkemmin noista kahdesta keskimmäisestä palkista, eli RAIN hyödyntäminen ja kuntoutussuunnitelman tekeminen asiakkaan ja läheisten kanssa. Eli kotihoidon työntekijät vastaa RAI-arviointien tekemisestä. Eli silloin kun hoitaja huomaa, että asiakkaan toimintakyky on heikentynyt, niin yleensä oma hoitaja selvittää tiiminsä kanssa, että onko asiakkaalla jokin akuutti sairaus tai tulehdus, joka voisi selittää sitä toimintakyvyn heikkenemistä. Ja jos tällaista selkeää syytä ei löydy, niin silloin oma hoitaja voi ottaa tähän meidän kotikuntoutustiimiin yhteyttä. Ja yhdessä lähdetään sitten RAIN avulla selvittämään, että mistä se toimintakyvyn heikkeneminen johtuu. Pyritään selvittämään asiakkaan voimavaroja ja sitä motivaatiota sille kuntoutumiselle. Ja sen jälkeen toiminta- tai fysioterapeutti meidän tiimistä tekee asiakkaan, läheisten ja kotihoidon hoitajien kanssa sellaisen kuntoutussuunnitelman, jossa kuntoutus pystytään toteuttamaan ihan siinä asiakkaan arjessa näiden kotihoidon käyntien yhteydessä. Ja nyt Leena kertoo sitten tarkemmin tuosta toisesta palkista, eli RAIN hyödyntäminen. Eli kun on päätetty lähteä tekemään kotikuntoutusta, niin aukaistaan tiimin oman hoitajan kanssa tämä asiakkaan MAPLE 15 mittari, joka on sillä lailla tärkeä mittari, koska se kokoaa yhteen oleellisimmat asiat, jotka vaikuttavat asiakkaan palvelutarpeeseen. Ja mitä suurempi tämä MAPLE-arvo on, niin sitä suurempi on asiakkaan palvelutarve. Ja tässä on käyty läpi, että tässä nämä ADL-toiminnot ja tämä kaatumisriski, jotka on aktivoitunut näillä asiakkailla, joilla liikuntakyky on heikentynyt. Mutta myös nuo muut arvot on tosi tärkeitä, mutta käydään läpi näitä kahta arvoa. Ja sitten on hyvä muistaa, että jos asiakkaalla on päätöksentekokyky ja ymmärretyksi tulemisen ongelma, eli hänellä on jo keskivaikea muistisairaus, CPS on yli 3, niin asiakas ei voi itse sitoutua tekemään kotikuntoutusta, vaan se jää hoitajan ohjauksen varaan. Ja tässä meidän tiimissä on tämä muistikoordinaattori, joka vastaa sitten näistä asiakkaista. Ja tässä on aukostunut nämä ADL-toiminnot, mitkä onkin jo kaikille tuttuja, eli liikkuminen, WC-käynnit, henkilökohtainen hygienia, pukeutuminen ja ravitsemus. Ja näillä kotihoidon asiakkailla yleensä on näissä vajeita. Tai eihän sitä muuten asiakkaaksi pääse, jos ei ole vajeita näissä. Tämä vielä takaisin tuonne. Eli ADL-toiminnoissa on kuitenkin hyvä muistaa, että tämä pukeutuminen ja henkilökohtaisesta hygieniasta huolehtiminen on ensimmäisiä ADL-toimintoja, joissa oma toimisuus vähenee ensinnä. Sen jälkeen yleensä menetetään kyky liikkua ja kävellä. Ja oma toimisuuden vähenteessä syöminen ja vuoteessa liikkuminen on toimintoja, jotka häviävät viimeisenä. Eli mikäli asiakas on riippuvainen hoitajan avusta syömisessä ja pukeutumisessa, on todennäköisempi lisätä omaa toimisuutta syömisessä, koska tämä taito säilyy asiakkaalla pitempään. Ja kaatuminen on myös aktivoinut näillä asiakkailla, ja se on tärkeä asia, johon kannattaa kiinnittää huomiota. Eli hoitajan tulee arvioida, onko asiakkaalla kävelyn häiriöitä, aiheuttavia sairauksia tai lihasheikkoutta, asennosta, ruokailusta tai lääkkeestä johtuva alhainen verenpaine tai havaitsemiseen liittyviä riskitekijöitä sekä kartoittaa asiakkaan kotiympäristön vaaratekijät. Ja Johanna kertoo nyt sitten tästä kuntoutussuunnitelman tekemisestä.
Joo, eli ihan lyhyesti tuosta laatusuosituksesta, jonka sosiaali- ja terveysministeri on yhdessä Kuntaliiton kanssa antaneet tästä hyvän ikääntymisen turvaamisesta ja palvelujen parantamisesta. Eli sen laatusuosituksen mukaan ikäihmisten palvelut on suunniteltava hyvin ja yhdessä ikääntyneen kanssa, ja se kuntoutus on osa tätä palvelua. Ja siksi on tärkeää, että esimerkiksi siellä kotihoidossa tunnistetaan näitä kuntoutumisen mahdollisuuksia, jotta se kuntoutuminen pystytään toteuttamaan oikea-aikaisesti. Ja RAIn avulla pyritään tunnistamaan myös ne asiakkaat, joiden omatoimisuutta voidaan lisätä tai estää se toimintakyvyn heikkeneminen. Eli RAIn avulla saadaan lisätietoa toiminnan vajavuuden syistä. Ja kuntoutusta suositellaan niille ikäihmisille, jotka on motivoituneita ja joiden kunto on heikentynyt äskettäin. Et esimerkiksi jos asiakkaalla on tässä CAP1 heräte aktivoitunut, eli toimintakyky on heikentynyt näissä ADL-toiminnoissa. Tässä RAIssa on 3 toimintatapaa, jotka ohjaa sitä kuntoutusta ja auttaa tavoitteiden asettelussa. Eli ensimmäinen on terveydentilaan liittyvien ongelmien tarkastelu, ja sitä voi silloin käyttää, kun toimintakyky on heikentynyt sairauden tai muun vastaavan vuoksi. Toisena toimintatapana on suuremman omatoimisuuden saavuttaminen. Ja silloin yleensä toimintakyky on heikentynyt äskettäin, mutta tällaista selkeää terveysongelmaa ei kuitenkaan ole. Ja viimeinen toimintatapa on tämänhetkisen omatoimisuuden ylläpito, eli pyritään pitämään se toimintakyky vakaana. Ja RAIn käsikirjassa on hyvät ohjeet, erilaisia vinkkejä, miten näitä toimintatapoja hyödynnetään ja asiakasta tuetaan siinä kuntoutumisessa. Sitten tavoitteiden laatimisesta. Ihan yleisesti kuntoutuksen tavoitteena on auttaa yksilöä ylläpitämään ja saavuttamaan paras mahdollinen toimintakyky. Ja tavoitteiden laatimisessa on tärkeää kuitenkin valita sen asiakkaan ja niiden läheisten kanssa asiakkaalle merkityksellisiä toimintoja, joihin kuntoutuksessa keskitytään. Eli näitä toimintoja on hyvä olla 1 tai 2, ettei niitä valita liikaa. Ja kun se asiakas ja läheiset otetaan mukaan siihen kuntoutussuunnitelman tekemiseen, niin heidät sitoutetaan siihen kuntoutusprosessiin. Ja niin kuin Leena sanoi, se on aikaisemminkin tullut esille, että tavoitteiden tulee olla yksinkertaisia, konkreettisia ja saavutettavia. Ja ensisijaisena pyrkimyksenä on sellainen kuntouttava toiminta, jonka kotihoito, läheiset tai muut tahot voi toteuttaa. Ja sitten seuraavassa mä näytän ihan yksinkertaisen esimerkin kuntoutussuunnitelmasta. Ja siihen on ensin tehty suunnitelma, kun asiakkaalla on näissä päivittäisissä toiminnoissa toimintakyky heikentynyt. Ja toisessa esimerkissä sitten se kaatuminen on aktivoitunut sieltä. Eli tässä tosiaan CAP1, niin päivittäisissä toiminnoissa on jotain ongelmaa. Eli asiakkaalla esimerkiksi ylävartalon pukemisessa tarvitsee hoitajan apua. Sitten mietitään se toimintatapa, mihin me pyritään pääsemään tällä kuntoutuksella, eli asiakkaalle suuremman omatoimisuuden saavuttaminen esimerkiksi. Valitaan se toimintatapa 2. Ja tavoitteena on ihan yksinkertaisesti, että asiakas pukee paidan itsenäisesti päälleen. Eli ei laiteta mitään hienoja fraaseja sinne, vaan laitetaan ihan yksinkertaisesti se tavoite, mihin sillä kuntoutuksella pyritään vaikuttamaan. Sitten on ne keinot, johon siihen tavoitteeseen pyritään pääsemään. Ja toimintaterapeuttina niin ohjaisin asiakkaalle, läheisille ja kotihoidon työntekijälle oikeaa pukemisen tekniikkaa, jolla asiakas voi lähteä harjoittelemaan sitä pukemista. Sitten mulla on tässä esimerkkikuvia. Tällaisia olen tehnyt, että ihan mikä ikinä taho siellä on mukana, niin näkee sen tekniikan, pystyy ohjaamaan asiakasta siinä pukemisen harjoittelussa. Ja sitten sitä pukeutumista harjoitellaan ihan kotihoidon käyntien yhteydessä, aamuisin pesujen jälkeen ja näissä pukeutumistilanteissa. Eli ei vaan mennä sinne, että nyt puetaan sen takia, että tätä kuuluu harjoitella, vaan se olisi osa sitä arkea sitten. Ja sitten viimeisenä on tietysti se uudelleenarviointi. Eli tietyn ajan kuluttua, on se sitten 1 tai 3 kuukautta, niin verrataan siihen alkutilanteeseen, että pystyykö se asiakas pukemaan paidan
itsenäisesti ilman sitä hoitajan apua. Sitten se toinen kuntoutussuunnitelma esimerkki, eli asiakkaalla kaatumisen uhkaa, koska kävely on epävarmaa. Ja jos asiakas on jo kaatunut, niin on hyvä selvittää, että johtuuko se kaatuminen sisäisestä tai ulkoisesta syystä ja minkälaisessa tilanteessa se kaatuminen on tapahtunut. Ja tässäkin RAI-käsikirjassa on oikein hyvää teoriatietoa, miten sitä asiaa voi selvitellä. Mutta jos näitä kaatumisia ei ole vielä tullut, niin on erittäin tärkeää puuttua siihen asiaan ennen kuin niitä tulee. Eli jos asiakkaalla on epävarmaa kävelyä, niin tavoitteena on tukea liikuntakykyä. Ja sitten voidaan asettaa vielä tämmöinen selkeämpi tavoite, eli pystyy kävelemään rollaattorin kanssa vaikka vessaan noin 5 metrin matkan. Ja sinne voi vaikka lisätä sitten, että ilman hoitajan tukea. Ja keinot, joilla tähän pyritään pääsemään, on jalkojen lihasvoimien harjoittaminen. Tässä yksinkertaiset kuvat, miten niitä harjoitetaan, eli ihan tuolilta ylösnousut. Juuri näissä pukeutumis-riisumistilanteissa voidaan tehostaa sitä, että ei nousta kerran, vaan noustaankin joka kerta vaikka 5 kertaa. Siirtymisten yhteydessä, kun asiakas siirtyy vaikka tuolilta ruokapöydän ääreen. Asiakasta voidaan kävelyttää sinne vessaan ja ruokailemaan. Ja sitten on yksinkertaisia harjoitteita, millä tasapainoa voidaan harjoittaa, koska sekin on iso osa tätä. Eli ihan näin yksinkertaisilla harjoitteilla, kun jalat rinnakkain seisonta, puolitandemseisonta ja tandemseisonta. Nämä otetaan lisäksi siihen harjoitusohjelmaan. Sitten on hyvä huomioida se, että asiakkaalla on tukevat jalkineet ja se ympäristö olisi mahdollisimman esteetön, eli ei olisi mattoja, joihin asiakas saattaa kompastua tai muita esteitä. Ja tässäkin ihan sama, eli arvioidaan sitten uudelleen, että onko se kävely tullut varmemmaksi, pystyykö se asiakas nyt kävelemään sinne vessaan sen rollaattorin kanssa. Sitten on hyvä huomioida se, että pelkkä se kuntoutussuunnitelman tekeminen tai toiminta- ja fysioterapeutin antamat ohjeet ei vielä riitä siihen kuntoutumiseen, vaan se vaatii sitä asiakkaan omaa motivaatiota ja sen lisäksi toimintakykyä edistävää työotetta. Eli kotihoidossakin meillä on tosi tärkeää, että hoitajilla on se kuntouttava työote. Ja on tosi tärkeää puuttua toimintakyvyn heikkenemiseen heti, ettei jäädä katsomaan, että miten se asiakas selviää kuukauden päästä, jos sille nyt on jotain tapahtunut. Koska jos se tilanne pitkittyy, niin se kuntoutuminenkin on haastavampaa. Ja loppusanoiksi, että ikäihmisten toimintakyvyn kokonaisvaltainen tukeminen on haastava tehtävä. Se edellyttää työntekijältä osaamista, aitoa mielenkiintoa, luovuutta ja halua kehittää itseään ja osaamistaan jatkuvasti. Oikeat menetelmät oikeaan aikaan ja oikein tehtynä mahdollistaa ikäihmisten toimintakyvyn säilymisen ja paranemisen. Kiitos. Kiitos. Herättikö kysymyksiä tämä esitys? Olisi hyvä kysyä tästä, kun teillä on nyt tämä uusi toimintamalli, mitä se on nyt ollut reilu 1,5 vuotta. Ja jos teillä tuli siihen liittyen kysymyksiä. No minä taas kysyn. Että se kun tämä on ihan niin kuin nyt lähtenyt, että tämähän on aika alkuvaiheessa, että teillä niin kuin lähdette niin kuin nyt sitä toteuttaa tätä mallia, niin oletteko te miettineet, missä kohtaa sitä arvioidaan? Tätä toimintamallia, että kuinka hyvä tämä on, ja tuleeko sitä, niin kuin miten se katsotaan sitä vaikuttavuutta. Niin oletteko te suunnitellut tähän semmoiseen, että tätä arvioidaan jossain vaiheessa? Meillä on ollut tämmöinen välipalaveri, kokoontuminen, kehittämisiltapäivä tavallaan, missä keskusteltiin tässä meidän tiimistä. Ja meidän esimies oli kerännyt tietoa sitten näiltä kotihoidon esimiehiltä, palveluasumusten esimiehiltä, ja eli
kyllä meidän oma esimies seuraa tätä toimintaa ja toki asiakkaiden vaikuttavuutta sitten loppuvuodesta katsotaan, että ja asiakasmääriä seurataan ja kotikuntoutuskertoja. No, tuliko tässä palaverissa sitten sellaisia asioita, että kun te menitte lävitte tätä mallia, että on kuitenkin aika alussa, että onko tullut esille jotain semmoisia estäviä tai sitten tukevia tekijöitä? No, mä luulen, että meidän oma asenne on ehkä se tukeva ja sitten muutosvastarinta on aina siellä vastassa sitten, kun monien eri tahojen kanssa työskennellään, mutta pikkuhiljaa eteenpäin. Joo, vaikka toisaalta olen aina ajatellut, että kehittämistyötä on semmoinen, tai siihen niin kuin liittyy, vaikka se on aika rankkaa sillä tavalla, mutta siihen tulee tämä, että silloin me päästään aina eteenpäin, kun ruvetaan niin kuin vähän miettimään ja tulee näitä niin sanottuja vastarannan kiskejä, että nostaa, että onko tästä. Koska silloinhan me lähdetään niin kuin perustelemaan ja miettimään niitä asioita ja sillä tavalla varmaan tässäkin on semmoisia eri vaiheita. Kyllä. Mutta se, että tsemppiä vaan jatkoa. Ja aika kuulosti hyvältä mallia. Ja täytyy sanoa tähän lopuksi, että jo pelkästään tämän, niin kuin me tehtiin yhdessä tämä esitys, niin se sai meille jo uusia ideoita heräämään. Että tämäkin oli hyvä asia. Toi oli hieno kuulla, kiitos. Kiitos teille ja sitten me jatketaan vielä siihen.